Tervehdys arvoisat katsojat, sehän olisi Temu Unboxin video. Tämä paketti kesti tulla Temulta noin 12 päivää tilauksesta siihen kun se on tässä. Ja täällä on sisällä autokamera 2 kameralla. Ja tässä on mukana myöskin 32 gigan TF-muistikortti. Made in China. Tässä ei paljon ole merkintöjä tässä itse paketissa. Tuossa on joku kolhu tullut. Ja tässä on jotkut muut merkinnät peitetty sitten teksteillä. Tarkoitus ei ilmeisesti ole tätä sen kuin mainostaa, koska tämähän on tässä jo. Joo, eli täällä on tämä paketti ja lähdetäänpäs tästä availemaan sitä. Otetaan tämä kamera tästä ensin tuohon ja katsotaan mitä täällä on mukana. Näin. Ja täällähän on tämmöinen hyvin massiivisen näköinen johto, mikä tulee autoon, mistä kamera ottaa virtaa. Vaikuttaa kyllä hyvin jämäkältä. Sitten täällä on lisäksi user manual sekä tuossa on ohjeet, miten se asennetaan autoon ja mukana on kaksipuolinen teippi sekä sitten myöskin tämmöinen nipsukka, että tämän saa aina sitten irrotettua autosta, kun ei ole sitä kameraa tarkoitus pitää autossa. Ja tosiaan tässä on nämä tuotteet ja sitten ei muuta kuin itse kameraa. Eli sehän on täällä. Ja tosiaan tässä on tämä täytyy heitellä pois noita tuosta edestä noita tavarat. Tässä on tämä kamera, eli tässä on tämä mikä tielle päin kuvaa. Ja en tiedä miksi se on noin vinossa, se on varmaan taitettu kun se oli paketissa. Ja tässä on tämä sitten mikä kuvaa tänne kuljettajan puolelle. Eli 2 kameralla, mukanahan tässä ei ole ladattava akku ilmeisesti. En ole vielä perehtynyt niin pitkälle tähän itse kameraan, mutta minulla on tässä mukana varavirtalähde ja sillähän tähän saamme virtaa, niin katsotaan vähän tätä systeemiä. Pieni hetki vaan, mä laitan tän piuhan tohon ja täällä on siis, tähän kerkesi kastua tässä jo. No, eli katsotaas nyt. No, noin. Eli täällä on nyt kamerakuvaa. Tuossa näkyyköhän se tässä nyt? Varmaan näkyy. Kuten näette, niin se lähti heti nauhoittaa. No se ei ollut tarkoitus kyllä. Noin, stopataan. Tuossa oli nauhoitus näköjään. Täällä on monta nappia täältä pohjassa, että summan mutikas painelle menee. No mikähän se tämä nappi tässä sitten mahtaa olla? Siitä tulee lisää valoa, mutta tässä ei kyllä näy mitään valoa. Joo, se lisää valoisuutta tähän näin. Katsotaan, päiväys on kyllä vähän 2023 ja muuta, niin mä tutkin hetken tätä manuaalia, jatketaan tästä hetken kuluttua, mutta kyllä nyt molemmat kamerat ainakin toimii, että se on tässä sanottava. No joo, toikin kääntyy tuossa kivasti. Mut joo, mä tutkin vähän ja kohta palataan. Se meni tosta. Se pitää ottaa virta vaan pois, että se saa. No, kohta se varmaan sammuu. Ai niin, tää piti sammuttaa. Tervehdys, tässä on nyt laitettu päivämäärä kohdilleen. Tää valikkohan oli kyllä aika helppo.
Ja tässä oli tämmönen juttu, että tästä pystyy säätämään tämän kuvaako pelkästään etukameralla. No videos. Noin. Vai ei kun tosta siis. No joo. Katsotaan tosta nyt. Näin. Tästä pystyy säätämään ton. Jos kuvaa pelkästään tällä sisäkameralla. Siinä ei ole kyllä kovin kuvan laatu. Sitten pelkästään tuolla ulospäin menevällä kameralla. Sitten ne saa tällä tavalla vierekkäin. Tämähän on ihan kauhea kuvakulma. Toistepäin se ei parane siitä, että kyllä tämä on se hyvä kuvakulma mun mielestä, jos ei sit halua pelkästään kuvata tuolla etukameralla. Tämäkin voi olla käytännössä ihan hyvä, mutta katsotaan nyt, testiinhän tämä menee tien päällä. Ja tosiaan tässä oli näitä napsukoita tuossa pohjassa. Eli mäpä voisin näyttää tästä vielä. Tosta jos painaa M-nappia pitempään, niin pääsee valikoon, mistä voi sitten katsoa esimerkiksi resoluutiota, mikä on 1080. Ja noin, se saa olla siinä image quality. No nyt se meni pois, mä painoin väärää. No ei se mitään, laitetaan uudestaan. Tällähän tää menee, se on tonneempa. Nämä on ne pienet nämä näppilät meikäläisen sormille, että image quality 1 mega on mun mielestä ihan riittävä kyllä. Sitten tässä on cyclic recordi 3 minuutes. Tuohon täytyy vielä perehtyä. Sitten siinä on white balance. Noita nyt tuskin kannattaa muutella. Sitten on EV. Siinä on vähän sama, että mä en enää tiedä. No, täytyy vähän katsoa noita tietoja, mikä se nyt olisi hyvä, mutta en mä usko, että kylmiltään ei kannata alkaa näitä nyt muuttelemaan. Sitten tuossa on Motien Detection, eli liiketunniston, ja sehän me laitamme päälle tuosta, noin. Näin, liiketunnistin on päällä. Ja sitten tässä on audio. Ja kyllähän audio täytyy päällä olla. Näin. Sitten on parkin wake, eli parkin wake. Herää, kun on parkissa, joku liikkuu vissiinkin. Laitetaan sekin nyt alustavasti päälle. Sitten teittaki on päällä, mä sen laitoin. Sitten on tärinäsensori. Katsotaanpas Kyllä mä tuon laittaisin nyt ehkä vaikka lowille vai olkoon nyt näin. Katsotaan sitten käytännössä. Näistähän ei tosta tiedä. Sitten on tää beep musiikki tässä. Sehän nyt kuuluukin jo. Ja sitten oli tässä tää aikasäädöt. Se tuli laitettua. Täytyy näin tehdä, niin se jää siihen. Ja Itse kun sitten auto power off, lankuake settiin, sieltä ei löydy Suomeen. Ja sitten noin. Flickr, screensavers, formaat ja niin edespäin. Reset system ja version. Eli ei haluta kyllä tehdä sääntöjä resetoida. Meni taas nappi väärään paikkaan. Eli tässä oli näitä säätöjä. Tosta mennään sitten pois täältä näin. Eli tässä on nyt tämä autokamera ja nythän se lähti kyllä jostain syystä nauhoittamaan. Mutta tämä on herkkä kyllä lähteä nauhoittamaan. Mutta jossain vaiheessa tästä tulee sitten tien päältä video ja olkaahan tarkkoina, mutta tuo asentaminen tietysti on oma hommansa, saako noit teipit toimimaan. Mutta tässä oli nyt aika perusteellinen unboxausvideo tähän kohtaan. Ja tosta otetaan virra pois, niin eiköhän tämä mene nukkumaan. Katsotaan kauanko kestää. Noin. Kiitos kun katsoit videon.